Koira koriin. No vittu. Laske se. Siin. Aha. Koira. Kun jo. Mene koriin. Sitten mä menen tästä. Sitten säkät hakee sen sieltä. Aha. Joo. Juu. Mä vähän niinku kyllä yritän, mutta tota, koira koriin. Sitten koira alas. Koira tänne. Luu tän. Ei sitä koria, vaan se luu. Anna luu. Älä ota sitä koria. Vittu. Koira. Tule tänne päin, että mä osun nyt mihinkään niihin muihin. Noin. Ole hyvä, eiku kiitos. Sitten siitä. Noin, sä voit hakea sen luun sieltä. Hyvä. Ei kun anna se. Joo. Tule koira tänne. Anna luu. Kiitos. Hyvä. Juu. Homma hoituu kyllä. Sä maltat hetken odottaa. Koira koriin. Thank you, my friend. Can you help? Don't worry, friend. Okei, toi meni vähän edellä kuin mitä mä kuvittelin, mutta eikä siinä. Okei, jatketaan. Saatana. Nyt sitten mennä. Joo, mennään, kun päästään vaan. Se oli vähän turhan lähellä. Mikä helvetti se sieltä? Mikä kunnon action-loikka. Nice. Her name was Anna, a Belgian student living in Paris. She was hard on the trail of her missing father. For once, fate smiled on them. They were all going in the same direction. But while approaching Vimy, a German squadron spotted them. Jaha, tää oli muistaakseni aivan helakatin ärsyttävä kohta. Meneeköhän ikösellä tohdin epäillä. Vaan tarkkana, että kattoo mihin ne pommit tipahtelee. Ui, sootono. Eikö täs mitään? Kivasti menee tahdissa. Jaha, no niin. Että mä tykkään tästä musiikista. Eiks teillä oo joku parempaa tarjota vai mitä? Mitä? Häh? Se on miinoja. Saatana. Tulihan niillä parempaa tai pahempaa tarjota. Saakeli. Noniin. No, toistaiseksi menee ihan hyvin. Saatana. Ha! Easy peasy. Vähän niinku tuntuu, että me pelataan tää varmaan joltain yhdeltä istumalta läpi. Tässä ei oikeesti tuu selkeitä mitään taukoja tai chaptereita. Ainakaan vielä toistaiseksi ei oo tullut. Jukkaan pystyisin lopettaan tän ihan milloin vaan, mutta ei puhu toisaalta on nyt mitään
Ui saatana, just kurkkaa sieltä. Noni. No mitä vittua? Hello. Missä olis mä niinku... Okei, okei, mitä? Aa. Älä nyt saatana. Nukahdas nyt takaisin vaan. Okei. Okay. Niinpä niin. Jätän sitä koiraa hyödyksi. Oi, hyvä, hyvä. No ei mitään hätää, hei. Noni. Okei, okay, onneksi ei tuosta koirasta välittänyt. Hyvä. Tänne. Ette välitä koirasta sitten. Olettaisin, että mä oon täällä turvassa. Parempi pelata varman päälle odottaa, että sieltä tullaan taas. Kunnon stealth-missioni. En mä viitti mennä nyt. Ne tulee ihan just tänne takaisin. Onks meillä niitä himme pihtejä, että mä saan aina toi piikkilan kanssa hajalle? Mene vaan sinne. Mä en ihan täysin vielä tiedä, mitä tässä tarvii tehdä, mutta... Tässä oikein... Pereskeskeles. Tarviko mun mennä takaisinpäin ja koota katsoa ton koiran kanssa, että löydetäänkö me jotkut... jotain noihin piikkilankoihin. No niin, lähtekäs menee nyt siitä. Mä haluan, että se... Siellä, no niin. No helkatti, kun ei näe mitään, kun tossa on nyt toi... Otat siitä sen. Ota se. Hyvä. Sitten odotellaan hetki. Tulkaas nyt pojat. Kiitti. Odotellaan, että menee vielä kertaalleen tosta, niin me saadaan leikattua toi piikkilanka pois. On se melkoinen puzzle-peli vaan. Taas mulla on kestänyt tallennus. Ihan hyvän tovi. En muista kuinka pitkä peli tää loppuviimein on, mutta... Kais siinä. Katsotaan kuinka pitkälti jaksella. Okei, koira meni sinne. Oh, meillä riittäisi varmaan taas luettavaa, joten katsotaan nää läpi. Semmonen infopläjäys, ja katsotaan vielä pirutta, että onko meillä päiväkirjamerkintöjä. Niitä ei ole. Miksi ei ole? Koska ihan selkeästi... No tälläkin on tässä. Mikä päivä? Minun henkeni pelastettiin 2 kertaa tänään. Ensimmäistä, tai ekana amerikkalainen sotilas ja sitten koira.
mutta olen vihdoinkin vapaa. Näin Karlin ennen pommitusta. Toivon, että hän selvisi elossa. Koitan löytää hänet. Missä nämä muilla sitten? No toi me luettiin. Tolle ei ollut niinku mitään kerrottavaa näköjään koskaan. Toi luettiin. Ja toi luettiin, joo. Selvä. Eli homma jatkuu. Homma sen kun jatkuu, jaha. Mene nukkumaan. Go to sleep. Sä nyt oikeesti mitään huomannut. Onks sä noin valppaana siellä koko ajan? Noni. Ei jukolauta, kaveri on kyllä oikeesti tosi virkaintunut. Oho. No siinä oli ovela suunnitelma. Tarvii kattoo, että mä oon oikeassa paikassa tässä. Pysyks mä auttaa sua? Okei. Onks sä kunnossa? Oh, no niin, hei, Joko. Väärä näppä. Noi. Sait rapsutukset ansainnut. Pääs mä tänne. Hetkonen, kyllä mä varmaan haluun. Löydäks mä täältä jotain? Noni, sieltä löytyi taas. Yksi. Jaha, me ollaan missattu varmaan pari juttua, mutta eikä siinä. Joo, Doko, mitä sä nyt? Joo, sun saatiin se jo. Ei sitä tarvii enää sieltä, kun ottaa hakee. Mikäs tää? No? Niin? Mikä siellä? Ota sää se. Ja sitten mene tonne. Mä kyllä tein, mitä sä siellä teet, mutta... Kuulen mukana. Aha. Älä nyt perhana mene siihen. Kytkiksä sen nyt kiinni muka jo siihen? Saaks mä ton? Okei. Missä se Doko? Mä sitäkin tarvita sen tänne. Mä tarvin itse asiassa näköjään 2 granua. Tai räjähdettä. Mitä ne on? Mikä sä nyt jäit? No. Mä sekoo siellä. En mä tiedä. Mennyt sinne ja tuu perässä. Ei se. Se jostain syystä kyllä nyt pääse tänne. Pitäisikö se tulla mun mukana tänne kuitenkin? Se on nyt vaan jumittaa tuolla. Noniin. Mikä se on? Koira on vihasena. Yksi on siinä, mutta... Mistäs me nyt toinen sitä tähän vielä? Tarvitaanko me välttämättä? Jos me räjätetään vaan yksi... Eikö se nyt pitäisi riittää? Vauhtia, se näkee, Räjätetään tää. Eiks niin, Doko? Mitä oot mieltä? No ei nyt sitten vissi. Mitä jos sä meet tonne ja mä menkin tänne päin? Sitten kyllä varmaan... Ei, on siitä. Jumalauta. Noni. Hyvä. Yes. Noni, mukana vaan. Nyt mä voin ottaa sen sulta. Okei, ulotetaan toi niin virkaintoinen tuolla. Se ei paljon uinu. Niin lähellä, ettei jää kiinni tässä. Neuvotta kun räjäätetään vaan. Nytkö se ei enää kattelekaan?
Selvä. Okei. Okay. Ei tonne. Mitäs tästä saadaan aikaiseksi? Oho, kyllä se lähtikin itestä liikkeelle. Ei se mitään huomannu. What the hell? Ah, tässä näyttäisi olevan raivettava. Hitto, minä aivastutta. Ei nyt. Liian pieni hetki. Okei, mä menen tänne päin, kun sä siellä tuijottelet. Ei pääse sinne. Okei, sitä ei saakka. No niin. Mitäs täältä löytyy? Jaha. Onks tästä jotain? Mitä helvetti siellä? Okei, koiraa mä en pystynyt hyödyntämään tässä. Otetaan vähän viinaa mukaan. Miks täältä nyt saanut mitään muuta kuin pulla? Jotenkin tonne pitäis päästä varmaan. Tuolla on joku tommonen tavara. Mutta mä saan sitä koiraa nyt avuksi. En mä keksi että miten. Ahaa. Okei, siihen tarvii jonkun vivu. Ja että taju kankaalle. Aa, pääsikö mä sitten itse tänne kuitenkin? No niin. Vai eikö, mutta ei se ollutkaan mikä. Tossa on joku tommonen siinä. Herran jumala, me ollaan missattu monta. No, hyvä, että löytyy se. Sitten mennään tässä. No missä sä nyt oot piilossa? Ei tarvi olla piilossa, kun ei siinä oo ketä. Onko? Pääseeks tuohon? Missä se edes on ylipäätänsä? Aa, sieltä se tulee. No niin, hyvä. Sillä lailla. Hienoa, tuu pois sieltä ja... Nyt. Voisit hämätä sitä. Noin. Hyvä. Sitten Doko, tänne. Tarvi noin avaimet. Hei! Mitä sä nyt? Mä en nyt hakee. No, mä rapsutan sua. Tuu vähän tänne päin. On se tarkkaa. Ei pääse rapsuttaa sitä. Käy tuolla sitten ensin. Aha, no niin, semmonen löyty. Brittiläisiä kuolikoita. Ja nyt sitten ne avaimet siitä. Hyvä. Ilman tota koiraa me ei päästäis mihkään. Mikäs juttu tää? Aha, siinä on joku semmonen. Okei. Okay. Pitäisköhän me... Työnnytäs... Joo, se ei työnnytäkään enempää mihkä. Jaha. Okei. Pääsis sä pääset tonne vai? Mennään sittenkin käymään täällä. Okei, sitten... En mä tiedä... Missiin tohon? Kai. No voi vittu. No, käy sää.
Very nice. Sitten me tarvitaan se neljänteen tommoseen, no niin. Kauheita ravaamista. Yks, kaks, kolme ja neljäs. Noin. Mutta ei mennyt liian pitkälle, ei mun mielestä. Käyksä taas? Kitty Dogo! Nois! Homma hoituu. Ei, mä en kyllä muista kaikkia näitä pusleja ollenkaan. Mä tämmöstäkään muistanut. Mitä vittua? Ei niinku... Noniin, liikahtihan se. Noniin, sit mennään.